Terve, terve. Se olisi perjantai 12. päivä, ei onneksi 13. Ei olisi varmaan kannattanut paljon videoa tehdä, se olisi ollut perjantai 13. päivä. Joo, tosiaan tää on taas semmonen kuvio, mihin kaikkea mahdollista rakennetaan. Täältä vedetään kaikki paikat sileeksi. Ja vähän tuommoista pientä kalliotöyrämää. Mut ihan kohtalaisen hyvä leimikko tämäkin. Ja sai toi äsken se urapätkä valmiiksi. Mä en aloita täältä toisesta päästä. Tuosta valot nyt vielä pois. Kelloni 3:30. Kyllä nyt pian saa heittää jo päältä koko ajaksi. Joo, piti tähän videoon nyt höpötellä näitä kaikki mielenkiintoisia mettaamistajia, mitä on, tai ei nyt mettaamistajia välttämättä, mutta kaikki kommelluksia, mitä tässä on sattunut. Et varmaan joissain videoissa on näitä jotain höpöttänyt jo, mutta höpötellään tässä nyt sit niin monta kuin muistaa. Tästä piti ottaa nämä muutama pois. Joo, ensimmäinen mikä tulee mieleen, se on niinku poliisien kanssa tekemisissä näissä mettäkuvioissa siitä on aikaa julmetusti yli 15 vuotta helposti, niin oltiin pikatien vieressä hakkaamassa, ja toi poliisit tulee pikatien vai ajokoneet silloin pikatien vierustaa, pysäyttää auto ja pillit päälle. Tulee autoilijoita soittoon ja häikkii valot. Valot niin paljon, ettei ei näe yhtään mitään. Et voiko sä niinku sammuttaa valot? en nyt kyllä voi sammuttaa valoja tuo. Voi mä nyt kauemmas pikatiesti mennä, jos se niin paljon sit häirittää. Ja sen aikaiset valot näihin nykypäivän valoihin verrattuna, niin ei ole kyllä niin yhtään mitään. Vaikka ollaan kymmeniä kertoa itsekin ollut isoja teitä varsilla hakkaamassa, niin ei ole kyllä sen jälkeen ikään poliisit tullut pysäyttää. Pysäyttää. Et valot häikii. Seuraava sitten ei edes kauhean kauan siitä mennyt. Tästä mä taisin jossain videossa sanoakin, että ei saatana. Tuli poliisit kans mettää ja sanoi, että tarttis niinku lopettaa, että kello on yli 10, että on, että ei saa toi talo asukas nukuttua kauhean meteliin. Ja mulla oli siinä varmaan 2 kuormaa jäljellä siinä leimikossa. Sanoisin poliisille, että en todellakaan rupea lähteä täältä lavetin kanssa tyhjän yhtään mihinkään. Kyllä todellakin ajan niin kuin valmiiksi tämän leimikon. Pomokin on suuttu, jos mä nyt kahden kuorman takia tätä keskeytin, ei se nyt sillä lailla mene. Siitä on itse asiassa varmaan yli 15 vuotta. Ja se oli mettaamista, mihinkä tää oli soittanut. Se oli siinä mielessä semmonen mieleenpainuva, mutta silloin tuli kyllä sidottu, en ole eläissäni varmaan sitonut, en ole kyllä nykyään tässä firmassa
tässä firmassa en ole kyllä konetta. Onko kaksi kertaa ehkä itse ajanut lavettiin. Sekin oli vielä vanha sisuaikaa. Firma uusin laveteille en ole ajanut metriäkään. Metriäkään, kun niistä ne on lakkarikuskin. Sitten kolmas poliisien kanssa tekemisissä oleminen, niin siitäkin nyt on aikaa monta vuotta. Vuotta Joni tuli, tein harvennusta. Harvennusta, rupesin katsoa, että mikä saatana tuikkii tuolla tuo koneen takana. Ihmettelin, että mikä siellä nyt on. Ja poliisit Mac laittis kanssa ja sit tuikkia. Siinä oli tullut hätäkeskukseen. Oliko se nyt sit, olisiko ollut ryöstö? Mä ryöstä puita siellä. Ja ne kyllä sano heti, että he nyt vähän miettii, että meneekö tää mappii vai mikäköhän juttu tää niinku mahtaa olla. Ja no siinä nyt aikamme sit höpöteltiin niitä näitä, niin ei siinä mitään, se oli ihan... Oli vähän mielenterveysongelmia ilmeisesti tämän henkilöllä, mutta joo, kyllä poliisit tykkäs siinä mielessä, ettei aina painimista ja jotain muutakin välillä kuin sitä normaaleitten örvelöitten kanssa tahimista. Et siinä mielessä oli, tai sanokin, että ihan välillä kiva vaihtelu rämpii tän satana merittyä. Pettyykö tuo? Ei. Joo, sit on no nää on sit taas ihan tarina nyt menis. Niitä on nyt kymmeniä kertoja nää marjastajat. Marjastajat, et ne tulee... No siinä taisi olla muuten just on noihin äskösiin, että siinä taisi olla kaikki poliisi kanssa tekemisissä, ellei nyt se ruotkikeissi nyt on taas eri asia, mitä tää Suomessa on tapahtunut. Tuo huono tosta vielä. Et marjastajat on yksi, se on jokavuotinen episodi, että sieltä tulee melttoomaan, että se on 20 vuotta käyty marjas ja nyt mulkku menet ja hakkaat se aukokset tuo. Ja niin päin pois, että yksi tapaus oli, oltiin noissa motomäen silloin ajoin, siellä oli taimaalaisia marjapoimijoita ja se oli ne ei niinku ymmärtänyt ilmeisesti sitä, että kuinka paljon tai mitä siitä voi tapahtua, että jos tuo puu tulee päälle, kun ne, aina kun mä kaadoin puun, niin ne juoksi siihen viereen keräämään kauhealla vauhdilla niitä marjoi 10 tuo taimaalaista miljoonaa juoksi siihen ristiin rastiin. Ja sit kun mä nappasin taas puusta kiinni, sitten taas kaikkos kuin pieru saharaa. Ja sit tartti sanoa, että kyllä nyt saatte kyllä lähteä menemään, että ketjuluoti tai joku oksa kun tippuu tai pystykuiva tai joku muu vastaava, niin se on henki pois. Tuo. Se oli kans yksi semmonen traumapuolelle, joskus siitä on aikaa järkyttävä paljon. Siellä oli pikkupoikia tuo, rupesi ihmettelemään, että mikä siellä niinku välillä valois heilahti pimeä aika ja välillä niinku joku olisi viuhahtanut siellä
valoisia, sit taas yhtäkkiä hävisi. Siellä oli 4 pikkupoikaa. Ja ne oli saanut älyväläykseen, että tehdään tämmönen kiva leikki, että se ketä uskaltaa mennä lähemmäs kaatuva puu latvaa, niin saa pisteen. Ja ne ehti sitä sit muutama kerran tekemään, kun mä huomasin, että siellä pikkupoikia juoksettelee ja pysäytti koneen ja rupesin kysymään, että mikä on homma nimi. Kyllä siinä aika nopeasti sitten, kun se oli vielä mettaomistaja muksui, niin soitin mettaomistajalle, että pitäisikö nyt pikkasen mensa laittaa vähän järkeä näin muksun päähän, ennen kuin siellä on se puulatva. Joo, se oli sellainen tapaus. Sitten oli tässä tämän vuoden puolella yksi mielenkiintoinen. Toi yksi henkilö päivitti, oliko Facebookiin vai mihin päivitti. Jäänyt lenkkeilleen täällä alueella viimeiset 10 vuotta koirien kanssa. Ja ollut niin hieno paikka ja bla bla bla. No me tietysti mentiin ja tempastiin aukoksi koko saatana lenkkipaikka. Ja no sit tää tietysti melttoomaa siellä, että nyt joku tuo apinatto käynyt maailman hienomman lenkkipaikan vetämässä aukoksi, että tuo avohakkuut historiaa bla bla bla. Ja se oli siinä mielessä hauska juttu, kun toi samoihin aikoihin, tai no vähän ennen, niin oli rakennettu semmonen 104 puinen terassi. Siis en minä vaan just tää, ketä melttois tästä avohakkuusta. Se on vähän niinku kaksinaismoralistista. Meltot avohakkuusta ja sitten paaset tosta ohimenne 104 terassia. Vähän laitto huvittavaa, ei nyt ihan taide niin kuin oli kaikki muumit niin sanotusti laakso silläkään. Pidin suuni kiinni niin kuin aina fiksusti pidän. Sitten mitäs kaikkea? Mitäköhän kaikkea piti oli on niin nyt tässä tulee nyt vaan taas mieleen tulee taas hiljainen hetki vähän aikaa, kun tarvitsee miettiä, että mikä... No ehkä, mikä nyt itsellä on nyt tietysti jäänyt mieleen. Mä oon yhden ainoa kerran kunnolla katkaissut sähkölinjaa. Mä oon silloin oli ollut ehkä 11-12 isäukon kymppi kanssa kävi harjoittelee se. Ja tempasi sit tietysti sähkölanna heti ensimmäisen kuormalla poikki. Pimeni koko saatana viikkala nakkilasta. Siellä tietokoneet sammui ja telkkarit sammui ja kaikki meni tuhannen paskaksi vissiin. Ja se oli. Siinä vähän jänskätti, kun rupesi miettimään, että mikäköhän meteli tulee, kun isäukko saa kuulettua. Tuossa on 20 taloa tyhjyttä pimeänä. Pimeänässä kaikista laitteista, vaikka tuo sähköjohdot laitettiin jo kuntoon, tietysti ne vakuutuksen korvasi. Sen verran jäi kuitenkin kalvamaan ton takaraivoa, että ajokoneelle sen jälkeen jo viuhoi katkaissut. Ehkä se oli ihan hyvä opetus. Ja aikaa kans. Näistä sillä on nyt hyvä jutella, näistä on aikaa yli 10 vuotta. 10 vuotta näistä jutuista. Sen piti tulla näyttää leinikolla ajoura. Siinä oli
oli joku taimikko välissä, sen piti tulla sit ajoura näyttää, mistä sinne mennään. Ja se tuli autos kanssa ja ihmetteli, että milloin se nyt oikein ajaa sitä autoa. Ei nyt oikein näyttänyt kauhean järkevää se touhu. Ja se oli ehkä sellaisen valehtelmatin 3,5 promille pöhönäs, kun se tuli siihen. Ja ei siitä ei tullut kyllä mitään siitä hänen ajoura näyttämisestä. Sitten kun se siitä lähti menemään, kun mä sanoin, että ehkä mä nyt etin itse se ajoura sitten se parhaimman, mistä kannattaa tehdä. Siitä meni ehkä 5 minuuttia, kun se hoiperteli sieltä takaisin ja sanoi, että tuuks hinaamaan. Hänellä on auto tuolla ojassa. Ja kyllä siinä vaiheessa tietysti tein väärin, kun en soittanut poliiseen, mutta se asui nyt siinä kylläkin siinä vieressä, mutta oli kyllä niin juovuksissa, että voi vittu, saisinko mä kiven. Ja tuolla on kai se vähän johonkin kiveen osu, mutta kyllä se nyt vielä jollain lailla menee. Sitten. No siinä yhdessä videolla mä nyt kerroinkin siitä, kun niitä romuautoja ajeltiin. Se varmaan muutama sata tsipalet sun muita juttui. Se oli siinä mielessä mielenkiintoinen, että siitä päästiin Suomen tai no Ilta-Sanomien pääotsikkoon ja Iltalehden pääotsikko tai etusivulla, olisiko ollut molemmissa vai toisessa. Ja sitten oltiin vai oliko se joku euran, no mikä lehti siellä nyt sitten mahtoi tullakin siihen aikaan. Oli kova juttu sekin silloin, mutta tietysti me ei oltu kauhean negatiivisessa valossa. Se juttu tehtiin, vaikka me nyt ei tehty mitään väärää tietenkään. Meillä oli annettu tehtävä, niin me tehtiin. Sitten on tietysti nämä on sitten taas asia erikseen, nämä tapaukset, kun ollaan hakattu jossain järvenrannalla, pienen järvenrannalla tai joku tämmönen, tai vaikka merenrannalla. Ja siinä on esimerkiksi mökkiläinen ostanut tontti 5 vuotta sitten, se on rakentanut siihen hienon mökin, ja me mennään tempaseen siihen 5 hehtaarin reikä siihen mökintään. Et silloin kun möki kivijalasta metri tontti joka suuntaan, että se ei ole mökiosta yhteydestä oikein sit hoksannut, että tuo, tai no heistä varmaan monikaan hoksaa, mutta sitten kun vedetään se aukko siihen ja yksi työmaa kun oli, niin siinä on varmaan 2 tonnia aukko. Ja me oltiin se sitten oikeastaan perjantai-iltapäivä, kun saatiin valmiiksi motokansa aika lailla samoihin aikoihin, ja mökinomistaja tulee, että mitä helvettiä teette, että oikeudessa nähdään, että ei jumalauta. Hän on just saanut mökin valmiiksi, ja nyt te vedätte kauhean reiän hänen takapihalle, että ei, hän halusi varta vasten ostaa möki tämmöisestä suojaisesta mettäpaikasta ja niin päin pois. No, ei siinä ole 2 sanaa, jos naapuri halusi myydä mettästä, niin se myi mettästä. Siinä oli huutoa, jos jonkin verran. Tietysti itsellä ei tarvinnut huutaa, mutta se huusi. Yksi juttu tulee mieleen, tämäkin oli, mä en tiedä onko raumalaiset vähän tuittupäisempiä immeisiä, mutta
siellä oli puuauto, kaveri teki kuormaa ja tuo taloomistaja, mikä asui siellä tien päässä, niin se meinasi, että mene muualla siitä tota auto edestä, että hänen tarvii töihin lähteä. Puuautokuski meinasi, että tuo ei hän nyt tästä mihinkään ehdi, että hän on, ei tässä nyt mene 10 minuuttia, hänellä on kuorma täynnä. Ja tää rupes perkeleen Tampio, niin tää rupes viskoo kivil tätä puuautokuskia. No oli se siellä hytis, ettei se nyt sillä nyt mitään, mut jos mä en kauhean väärin muista, niin olisiko tää nakannut jonkun satana mäntykuidun ja hivauttanut sitä sinne äijää päin, niin kyllä se siitä hippulat vinkui ja lähti helvettiin, mut se oli niinku ensimmäinen sellainen, kenellä meni niinku täysin tolkku, että se ei jaksanut odottaa niinku minuuttiakaan. Kuitenkin tiet saa jonkin, sanokaa nyt jos se on väärät, mutta tiehän saa olla poikki jonkun tietyn aikaa. Yksi tapaus meren rannalla tämäkin, niin tuli naapurin mökkiläinen aamusti huutamaan, että se on sellainen juttu, että te muuten siirrätte nämä puut 500 metriä tonne päin, että hänen emännällä ja hänellä ei ole aikaa odotella tuo, kun puuauto tulee tekee kuormaa tän. Että te siirrätte ne nyt on 500 metrin päähän. Ja siinä oli varmaan se 1500 mottia puita sit kasalle. Ja tuo, mä ajattelin, että jaa, no ei kai, voidaan me siirtää tuo. Et lähetetäänkö niinku laskuu tuntitöistä niinku mihin päin, että annaks sä niinku tietoja siellä. Se oli, että mitä helvetin laskuja. Hän niinku makselee. Mut niin, että jos sä haluat, että ne siirretään, niin kyllä me ne siirretään, mutta me tehdään ne tuntitöitä. Että toi 80 euroa tunti, niin kyllä me niitä ruvetaan siirtelemään saman tien, että ei meillä ole mitään väliä. Mut maksaja on joku muu kuin me. Ja toi. No, siitä ei. Ukko painu takaisin autoon, siellä oli hyvin hiljaa sen jälkeen. Kyllä näitä on aika paljon. Mut tässä olisi nyt tämmönen lyhyt video tähän perjantai alkavaa iltaa. Ei huomenna kun sunnuntai, vaan koska pitäisi olla isänpäivä. Ja innolla odotan, mitä omat muksut on tehnyt. Tehnyt, se on aina ihan kiva päivä. Joten hyvää isänpäivää, tulevaa isänpäivää kaikille. Ja toivotaan, että talvi alkaisi pikkuhiljaa tulemaan, niin ei alkaisi leimikot käymään vähiten. Hyvät viikonloput. Moro!